omasta mielestä tuntuu? Oliko oma tuttu Vilja? Ei ollut mitään suuria yllätyksiä. Ihanhan se joka paikasta suoriutui suht mallikkaasti. Eli toimintakyky, missä on se kelkka ja pimeä huone osa-alueena plus sitten tietysti läpi koko testin. No, molemmissa osa-alueissahan se toimii ihan hyvin. Että pimeässä oli vähän ehkä aluksi vaikeampaa, mutta sitten kun se tuli sinne loppuosaan, niin sittenhän se otti hyvin hajun ja sitten löysi sut aika nopeasti. Semmoinen kelkka oli niinku mukava, että se meni aika pian sen kattoon. Plus, että sillä oli sitten kuitenkin kanttia puolustaa itseensä vähän paremmin kuin sua, mutta ei se siinäkään nyt sua ihan hyökkään armoilla ihan kokonaan jättänyt. Eli toimintakyky +1 kohtuullinen. Terävyys puolustaa kyllä tuossa seinässä ihan itteensä. Ei se nyt mikään hirveän aggressiivinen sävy siinä haukussa on, mutta kuitenkin asiat tulee selväksi. Ja on +3 kohtuullinen. Ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, mikä on aina mukava asia, että ei halua syödä tuomari. Puolustushalu, no ei se ihan ole niin vakuuttava siinä kuin tuossa seinässä, että me laitettiin se +1 pieni. Kyllä sillä sitä halua on siellä vähän, mutta huutelee lähinnä tätä selän takaa. Vähän se sieltä selän takaa mieluummin huutelee, kun olisi siinä sun eessä niin kuin remmikireellä. Taisteluhalu, no se tykkää kyllä tosta leikistä. +2 kohtuullinen ja taistelee myös niin kuin kelkalla ja noissa hyökkäyksissäkin ihan, että se on sen mielestä ihan mukava juttu, tommonen leikki. Hermot, no se on se +1 hieman rauhaton, mikä on hyvin suurin osa meidän koirista siihen lokeroon menee. Eli kuormittuu kyllä tästä, kun testi etenee, mikä on tarkoituskin, mutta kaikista se palautuu ihan mukavasti asiallisesti. Temperamentti, no se on oikeinkin vilkas. Se ehtii näkemään ja huomioimaan vähän jo liikaakin asioita, että kun joku juttu tulee jostain, niin se ei ihan 100% keskity siihen, mutta jos lintää lintu tai tuolla on joku muu, niin se ehtii kyllä nekin sieltä niin kuin huomata siinä samalla, kun se huomioi sitä tapahtuvaa asiaa. Eli se on +1 erittäin vilkas. Et pikkasen sillä hajoaa keskittyminen, niin kun sitten, kun jotain tapahtuu, niin kuin kaikkia yhtä aikaa tapahtuu. Joo. Se on semmoinen nopea ja säpäkkä kaveri, mikä varmaan arkielämässä huomaa. Kovuus, no +1 hieman pehmeä. Muistaa kyllä sillä järkevällä ja terveellä tavalla. Mutta esimerkiksi tynnyrin menee katsomaan niin kuin heti sieltä jo sun edellä. Mutta pikkasen varovaisemmin menee ehkä tuosta uudelleen, missä haavarit oli. Ja silleen semmoinen järkevä ja terveellä tavalla. Luoksepäästävyys, no se on kunnossa +3 hyvä tahtinen luoksepäästävä avoin. Se on kaikissa tilanteissa, ihmiset on mukavia. Laukaus kokemattomaksi laitettiin, että sen verran pikkasen se siinä niin kuin hypähtää, mutta ei mitenkään pahasti. Mistä ei saada miinuspisteitä ja loppupisteeksi jää 142 hyväksytty luonnepiste. Kiitos. Hauska Veikkonen.